Näin se nyt niin on, että ei Honda-miehet kävele, ellei ole punainen matto levitetty. Täällä on niinku lapsissa, niinku kisat ois alkanut. Morjesta vaan kaikille. Se on Santtu taas täällä ja tervetuloa harrastajan matkassa viidennen videon pariin. Ja kuten kaikki, ketä on kanavaa hiukankin seurannut, niin on huomannut, että tästä neljännestä videosta on hiukan aikaa. Eli silloin oli kyseessä tämä kauden avaus ja Hyvinkään kilpailu. Ja itsekin ajattelin, että kesäaikaa on mukava tehdä videoja ja näin poispäin, mutta kyllä se aika vaan tuppaa loppumaan kaikkeen, mitä kesäaikaa pitäisi tehdä, kun pitäisi olla siellä täällä tuolla. Mut siinä tapahtuisi myös kaikki muita ihania asioita, joista mä tuun kertomaan sitten muilla videoilla, jotka mä aion tehdä tässä nyt syksyn aikaa sitten teiltä ne katsottavaksi. Mutta lähdetään kurkomaan tuota Sipoon kisaviikon loppuun. Eli tässähän oli se, että Hyvinkään ja Sipoo oli perättäiset viikonloput. Eli tää kilpailu viikonloppuun edeltävä viikko niin meni aika silleen siivillä. Siinä ehtisi kerran käydä viikon aikaa reenaamassa ja sit plus vielä lauantai ennen kuin kisapaikalla päästiin, niin päätettiin, että käydään Vantaalla reenaamassa. Ja tietysti iske halusi sitten, että käydään vielä Hessun burgeristossa välissä. Napattiin sitten mega-ateriat matkaa ja nautittiin siinä mielessä, mitä Hessun burgeri voi nauttia, niin tuossa automatkalla kohti Vantaata. Ja vedettiin siellä sitten mukavat treenit ennen kuin lähdettiin kohti Sipoota. Nyt on saatu Vantaan reenit vedettyä. Taas saadaan vaihtaa pikkuveljen pyörästä takaiskariin mun pyörää, kun meikäläisen takaiskari vuotaa. Ja viedään ensi keskiviikko se sit huoltoon ja katsotaan, että mikä siinä nyt sit olisi. Et sama ongelma jatkuu näköjään, kun Sipooseen mennään, niin takaiskari alkaa vuotamaan. Mutta selvitetään, mistä se johtuu. Ja ajo oli tänään vähän tommoista rauhallista, varovaista, kuivalla radalla, mutta ihan hyvä fiilis jäi kuitenkin. Tästä on hyvä jatkaa tonne Sipooseen ja käydä välissä vähän syömässä. Ja toivottavasti jossain vähän suihkus ja sitten aletaankin katsoa Suomen peliä, kun päästä varikon. 100 metrin jälkeen aja suoraan eteenpäin kiertoliittymästä, aja toiseen liittymään. Tomsi, mitä se on? Kuulostaa kauhean hyvältä. Ei nämäkään huonolta näytä. Tätäs tosta Meal of the Champion. Kaiukyksyri. Eihän se nyt niin ole, että ei Honda-miehet kävele, ellei ole punainen matto levitetty. No niin, nyt on Sipooseen päästy ja varikkokin saatu valmiiksi. Tälle Honda-miehenä voisi tykätä, että kun on punaiset matto, ei tarvitse paljon soras kävellä. Täällä on sohvat levitetty ja kisakatsomaan pyöri. Go Finland. No niin, sit olis aika ja reeni takana päin. Aika jos ei tullut itsellä kuin kaksi nopeata kierrosta oikeastaan. Mut nopeampi niistä riitti nyt sit ilmeisesti viidenteen sijaan. Eli täytyy olla tyytyväinen. Paljon oli porukkaa radalla, paljon sai väistellä siellä muita kuskeja. Ja myös itse väistellä, sit kun nopeammat oli, joku oli aika jo kierroksille itse vaan jäähdytteli. Oli oikeastaan koko aikaa ja niin lasit täynnä hiekkaa. Koko aika oli joku kivenmurikka jossain lasien sisään, mutta ei mitään. Lähdetään kisaira katsoa mitä siitä tulee. Katsotaan, että nosteleekö nyt tosta D-ryhmästä, kuin paljon porukkaa tuohon C-ryhmään. Tuossa oli tietoa, että kolme parasta nousee D-ryhmästä C-ryhmään tai näin, niin sehän nostaa sitä omaa sijoitusta, mutta katsotaan nyt mitä tapahtuu, että joutuuko sinne jopa itsekin nousemaan. Ei mitään, lähdetään katsomaan. Eli nyt on varikko vähän tyhjä, kun kaveri Juho ja hänen mekaanikko Valtteri poistuivat tästä paikalta, kun Juho kävi eilen illalla. Semmoinen juttu, että se meni kyykkyyn tuossa noin. Kun yritti nousta, niin polvi ei mennyt enää suoraan. Ja se ei sitten vielä tänään aamunakaan mennyt vielä kunnolla suoraksi se polvi. Sen takia mä istuin lanssin kyydissä, kun mä hain lääkäriä tähän paikalle. He päätti sit vaan, että paremmin lähteä kotiin, kun jalka ei mene suoraksi. Ja ei edes kerennyt katsastamaan pyöriä tai ilmoittautumaan tai mitään ennen kuin lähtivät. Harmi sinänsä, mutta kyllä se oma terveys täytyy laittaa tietysti etusijalle näissäkin jutuissa, kun ihan harrastusmielessä tätä tehdään tätä touhua. Ei lähdetä sitten rikkomaan sen enempää paikkoja, mutta
Ja mikäli Kim Savaste tätä videoa kattoo siellä, niin kiitos mainosajasta, minkä olit antanut mun kuulemma täällä Sipoon kilpailuun. Iske tuossa osas vaan kertoa, että olit tota kehunut, että oot kattonut mun videoja ja näin pois päin. Kiitos siitä. Tosta tikut sehe. Sehän totta, sama. Mitä? Aika lisää. Tuli puoli tuntia lisää aikaa. Luokkanousijat. Jaha. Nappi! Täynnä hiekkaa saatu. Menikö se heti se paska sinne laseen? Joo, ja sitä oli niin vitusti siellä. Eka erä. Mitä siitä nyt sanois? Ihan jäis lähtö, ehkä. Ja heti ekan kurvin jälkeen
lasit sisäpuolelle, niin täytyy hiekkaa, ettei mitään järkeä. Sitten siellä pomppisi semmosia yksittäisiä kiviä siellä lasia sisäpuolella, ja silloin tälleen välillä se oli toisessa silmässä ja välillä se oli toisessa silmässä, ja oikein ärsyttää. No, täytyy katsoa mitä keksii sitten tuohon toiseen erään, että saa hiekan pysymään siihen lasien ulkopuolella. Eikä niin, että sitä on tuolla sisällä. Tai aina noissa pienissä hyppyreissä tai noissa, kun meni, niin näkikö ne hiekanjyvät menee täällä laseissa. Ylös alas ja sitten välillä pisti ilmassa silmät hetkeksi kiinni, ettei ne mene silmään ja avaa just ennen alastuloa. Tai sitten ne meni heti hyppyryn alussa, niin heti toiseen silmään ja sitten sulla on sitten hiekkaa siellä silmissä. Ja... ei hyvä, mut se on motorsporttia toisaalta. Tähän täytyy niinku tottua tai tämmöstä sit on. Aina ei onnistu. Ja sitten tietty nyt nostettiin tohon C-ryhmään tosta D-ryhmästä, niin siellä mennään aika paljon kovemmin sit kuitenkin. Tuloksia en ois vielä kattonut, kuinka monesta mahdollista olla, mut ne voitais kerran katsoa seuraavaksi. Syödään ja valmistaudutaan toiseen erään ja katsotaan jos saatais siitä joku parempi. Toiseen erään kun lähdettiinkin, niin kävi pieni lapsus ton rinnassa olevan kameran kanssa, että sain painettua jotenkin ton timelapse-moden päälle siihen, eli tästä videosta tulikin hiukan tämmönen nopeutettu versio, mutta onneksi mulla on toi taaksepäin kuvaava kamera myöskin, niin voidaan nauttia vähän siitä, että miltä se kisa siellä mun selän takaa näyttääkään, niin otetaan pieni pätkä siitä. Toinen erä olikin sit huomattavasti parempi kuin ensimmäinen. Ensinnäkin saatiin se hiekka pysymään pois sieltä lasien sisäpuolelta ja muutenkin se ajo tuntui paljon paremmalta eikä mennyt kädet niin pahasti tukkoon, mitä ensimmäisessä erässä pääsi sitäkin sit tapahtumaan. Ja sit myös kun pystyisi keskittymään vaan siihen ajamiseen eikä siihen, että ajetaan välillä toinen silmä kiinni, niin sit ajossa tuli paljon parempaa. Ja maalissa sijoitus oli 19.
Eli huomattava parannus siihen ensimmäiseen erään. Tämän suorituksen jälkeen jäi erittäin luottavainen mieli, että ehkä sitä kuuluukin sitten tähän C-ryhmään, kun itse oli ensin ajatellut niin, että on ihan D-ryhmän kuskei, mutta kyllä se näköjään se C-ryhmä on itselle se sopivampi paikka, niin löytää niinku kovempitasoisia kisakumppaneja, niin sitä kautta myös sitten kehittyy. Mutta sanotaan myös näin, että kyllä mä itteni erän aikaa tunsin myös jonkinlaiseksi pujottelukepiksi, kun porukkaa tulee oikealta ja vasemmalta ohi, eikä oikein pysty millään vastaamaan muiden vauhtiin. Ja en mä tiedä, tuleeko siinä sitten jotenkin sellainen, että vähän niin kuin luovuttaa jo siinä erään alkupuolella, kun tulee pieni sellainen, että tuntuu, että ei tässä tule taas mitään ja näin, ja menee esimerkiksi väkinäiseksi vääntämiseksi se suorittaminen, mut sitten kun se erä etenee ja huomaa, että no tää onkin ihan jees, ja et pystyy myös myöntämään sen, että siellä on niitä nopeampia kuskeja, ketkä sitten vaan tulee ohi, niin sitten sen ehkä niinku unohtaa ja keskittyy sitten vaan siihen omaa ajamiseen. Ja kyllä se omakin vauhti sieltä sitten varmasti paranee, kun saadaan taas vaan ajoa alle riittävästi ja näin poispäin. Niin varmasti loppukaudesta pääsee vielä enemmän nauttimaan tuosta ajamisesta. Mutta siihen oikeastaan olisikin hyvä päättää tämä video Sipon osalta. Ja seuraavana kisanahan sieltä tulee sitten Vantaa. Ja Vantaa-radan kanssa mulla on ollut semmoinen viha-rakkaussuhde, niin kuin nyt ainakin viimeiset kaksi kisaa, kun siellä on liigaa ajettu. Ne molemmat on ollut sen päiväisiä kuravellikisoja, ja siitä on jäänyt aikamoinen siivoaminen aina sitten kisojen jälkeen. Ja muutenkin se rataprofiili ei ole kyllä niin kuin mun mieleen oikeastaan ollenkaan, eikä hyppyrit tai näin poispäin, mutta katsotaan, josko näistä kisoista pystyisi sit nauttimaan hiukan enemmän siitä ajamisesta, koska todennäköisesti pystytään ajamaan se edes jossain määrin kuivassa kelissä, ja ettei tarvitse taas jossain kuravellissa ajella, kun kerrankin ajetaan niinku kesällä se kisa, mutta ei mitään, tämä video oli tässä, nähdään seuraava video parissa, se on moro.